Monikulttuurisuus on rikkautta. En voi ymmärtää sitä rasistista mielettömyyttä, jota epäinhimillinen hommaväki ajaa. Me valkoiset olemme tämän maailman syöpä, ja vuosisatoja kestäneen soron vuoksi velvollisuutemme on ottaa tänne niin paljon maahanmuuttajia kuin mahdollista. Muutenkin maahanmuuttajat ovat kaikessa parempia kuin suomalaiset, ja rasistit vain pelkäävät erilaisuutta ja ovat kateellisia. Monikulttuurinen ja globaali maailma on ihmiskunnan tulevaisuus, ja meidän on luotava sellainen vaikka väkisin. Lapsiakin on joskus pakotettava, koska he eivät ymmärrä omaa parastaan. Suomalainen kulttuuri on junttia, naurettavaa, fasistista ja aikansa elänyttä. Se tulee korvata islamilaisella ja afrikkalaisella korkeakulttuurilla. Kalevala pitäisi kirjoittaa uudestaan ja korvata sen hahmot etnisemmillä, värikkäämmillä ja monikulttuurisemmilla sankareilla, sillä Kalevala on rasistinen ja valkoista ylivaltaa kannattava roskateos, koska yksikään sen päähenkilöistä ei ole tummaihoinen. Myös kristilliset kirkot pitäisi korvata moskeijoilla, sillä niiden olemassaolo syrjii ja pilkkaa maahanmuuttajia. Monikulttuurisuuden vastainen puhe pitäisi kieltää kuoleman rangaistuksen uhalla, sillä se on symbolinen kansanmurha. Sodassa, rakkaudessa ja monikulttuurisuuden vastustajien vastaisessa taistelussa kaikki keinot ovat sallittuja.